Tervehdys, minä olen Aki Linnanahde. Tervetuloa uuden videon pariin tällä vieraalla. Ja siitä se lähti. Yoshi, and you know you are Yoshi. Tervehdys, minä olen Aki Linnanahde. Tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla puhutaan jalkapallosta ja huuhkajista. Ja studiossa vieraana legendaarinen suomalainen jalkapallomaalivahti Antti Niemi. Tervetuloa. Kiitoksia. Ihan vaan jalkapallomaalivahti X-ri. Ei. Kyllä sä oot legendaarinen. Sä oot kultaisen sukupolven veskari. Eli sä olit se jamppa, joka seisoi tolppien välissä silloin, kun Hyypiät ja Litmaset ja Tainiot ja kumppanit pelas. No suurimman osan peleistä joo. Mutta tietenkin nyt toi kultainen sukupolvi, niin se on vähän kärsinyt inflaatioon, kun tämä uusi sukupolvi on nyt tehnyt sen, missä me ei onnistuttu. Että ihan oikeasti. Et niin. Mahtava suoritus, mutta olihan se tietenkin silleen miettiä, että ketä pelaajia, siis Jari ja Sami oli varmaan ne, jotka kaikki tietää semmoista, jotka on jalkapalloissa seuraa, niin vaan ne meidän niin legendaarisimmat futaajat. Mutta olihan se, kyllä se runko oli aika kova katsoa, että missä seurassa meidän pelaajat pelasivat silloin. Niin, siis toi on muuten hyvä pointti, että kauanko kultainen sukupolvi on tavallaan vielä kultainen, koska jos katsotaan absoluuttisia yksilöitä, niin onhan nykyhuuhkajilla vielä Hyypiän tai Niemeen tai Litmaseen matkaa. No tietysti Luke Radetski aivan on tosi kova veskari. Sä olit Valioliigassa. Kauanko hittellaan Valioliigassa? No Valioliigassa mä olin 30, kun mä pääsin sen. Mä olin siellä sen mitä 5,5 vuotta tai jotain sellaista. Että kyllä Luke on siellä Bundesliigassa vetänyt. Kyllä mä melkein nyt alkaisin jo pikkuhiljaa miettimään, että joko se Luke olisi niin kuin kautta aikaa ja Suomen paras maalivahti. Kun miettii, mitä hän on maajoukkueessa muun muassa saavuttanut, niin ei haittaa yhtään. Kiva kaveri ja mahtava ura ja loistava tyyppi, niin menee kohta muuten maattelujen määrässäkin mun ohi. Onko näin? Kyllä, ei. Siinä on varmaan enää kuin 3-4 peliä, niin sen jälkeen Antti on historia. Ja Pukki menee kohta maalimäärissä kärkeen. Toivottavasti. Ei toivottavasti. Ole kaukana enää. Se tarkoittaa sitä, että me saataisiin todennäköisesti myös hyviä tuloksia. Että onhan siellä muitakin, jotka pystyy maaleja tekemään ja niin kuin ollaan nähty, mutta että kyllähän Pukki meillä sellainen varmaan niin kuin se pelaaja tällä hetkellä on, keneltä niitä maaleja odottaa. Aika hyvin hän on Huto vastannut tässä nyt muutaman vuoden aikana. Kyllä. Mä sytyn Jensenistä ihan sikana. Se on mun mielestä niin kuin huima maalintekijä. No nyt Pohjanpalolle tuli tosi harmillinen jälleen. Mikä siinä on nyt se tilanne? Osaatko sanoa, mikä on viime sinne? En ole jollenkaan jutellut sen, mitä hän on nyt niin kuin julkisuuteen laittanut, että jalka on leikattu, ilmeisesti joku murtuma oli. Mutta ilmeisesti kuitenkin sellainen, että se on pelkkä luuvamma, eli me tiedetään, että luu paranee ja luutuu hyvin, niin se on 2-3 kuukautta, niin pitäisi olla takaisin treeneissä. Et sinällään hyvä, että on ollut vaikeampikin vammoja jollella, että se on kyllä sääli, että tuntuu silleen, että oli se yksi maajoukkuetapahtuma silloin, tästä nyt on aikaa jo, että se nilkka meni niin kuin talihallissa oli treenit, ja eka treeneissä meni, ja nyt tuli toi, että on kyllä ollut epäonnea, mutta jollen tuntien, minkälainen tyyppi se on, niin tulee kyllä vahvana takaisin tuostakin. Mutta mielenkiintoista vähän verrata noita joukkoja vielä keskenään. Siis mähän olin se jamppa, mä seurasin aika läheltä sitä teidän touhua, koska mä olin se jamppa, joka huusteja stadikalla kentällä. Noniin. Antti Niemi ja sitten yleisö huutaa ja kuulutti yksi kerrallaan. Ja se oliko sitten tietenkin itselle ihan superhieno stadikka täynnä. Se joukkue siis, jos me katsotaan yksilöitä ja niitä saavutuksia, niin se oli siis sellaisia pelaajia ei vielä tämän hetken huuhkajista kovin montaa löydy, mutta sitten tässä jotenkin tuntuu, että niin kuin laajuutta on tietyllä tapaa joukkueessa nyt enemmän kuin teidän aikana. Se voi olla ihan hyvin, että pitää paikkansa. Jos miettii sitä meidän ajan maajoukkueen, siinä oli tosiaan pelaajia Liverpoolista, Jari oli vaikka Barcelonassa, sitten oli PSV:n laitalinkkiä, Herveenin laitalinkkiä ja Chelsea hyökkääjä ja Charltonin hyökkääjä. Että kyllä se niin kuin Tainio Tottenhamissa, Tainio siis siinä oli Riihilahti Palase. Joo, Auxerres, joo, kyllä. Et se oli niin kuin, kyllä siinä niin kuin, silleen paperilla kova nippu, mutta se ehkä meilläkin oli niin kuin hyvä henki. Ei mitään isompia ongelmia koskaan. Aika vahvoja persoonia ja sitten tietenkin joukkueurheilussa niitä, jotka ei niin pidä itsestään ääntä, mutta jotenkin tuosta niin kuin nykyjoukkueesta, niin se on vaan niin, niin hyvä henkinen. Niin kuin sanoin, niin älä käsitä väärin, meilläkin oli hyvä henki. Mutta se on jotenkin niin kuin, se on melkein niin kuin seurajoukkue. Toi ryhmä on ollut niin pitkään kasassa. Ja varmaan siinä auttaa myös se, että Markku Kanerva on tehnyt monien näiden pelaajien kanssa, jotka nyt on aikuisia miehiä, niin U21-sissä töitä ja tuntee ne niin kuin läpikotaisin. Mutta sinällään tuossa ei niin kuin mitään. Multakin monet kysyy, että no mikä se juttu on, miksi se nyt onnistui ja miksi te olette pärjännyt, niin kun siinä ei ole, mulla ei ole mitään niin kuin skuuppia antaa sulle. Niin kuin, se on vaan niin kuin raakaa työtä, että Rive on tosi pedantti,
paljon palavereita, käydään läpi, miten meidän pitää tehdä juttuja, käydään läpi vastustajan heikkoudet ja vahvuudet. Se on vaan niin kuin ihan perustyötä. Ja se, että tuo joukkueen runko on ollut pitkään yhdessä, niin sehän kyllä se niin kuin näkyy tuossa pelissä nyt. Että semmoinen perustekeminenkin tällä hetkellä, niin aika vähän tulee sellaisia niin kuin ohipäiviä, että niin kuin oltiin niin kuin täysin jyrän alla tai niin, näin. Kyllä. Että sellainen niin kuin perustekeminenkin riittää tällä hetkellä aika pitkälle. Ei välttämättä aina niin kuin haluttuun tulokseen, mutta se ainakin niin kuin näyttää hyvältä. Ja paljon saanut kiitosta siitä sellaisilta ihmisiltä, jotka ei ihan niin kuin jalkapalloa kuitenkaan niin kuin elä ja hengitä tai ymmärrä sitä niin kuin ihan täysin, niin ne vaan niinku sanoo, että se peli näyttää, niinku, Suomi näyttää hyvältä joukkueelta, että siellä uskalletaan pelata, uskalletaan syöttää, uskalletaan yrittää asioita. Et se on niinku valtava, miten on meidän tää nuorempi sukupolvi nyt, niin tavallaan oli vastassa kuka tahansa, niin ne on ymmärtänyt sen, että parempi jos kaatuu, niin kaatuu niinku saappaat jalassa. Eli ei jätetä itsestä sellaista pelokasta kuvaa tai piiloteta kaverin taakse, eikä haluta palloa tai uskalleta yrittää tehdä ratkaisuja. Et kyllä se niinku, sitä on ollut mahtava katsoa niinku etuokoissa olla tuossa kentälaidalla ja seurata jatkeen. Niin, se näyttäytyy esimerkiksi mun silmään siltä, että jos sanotaan 5 minuuttia on peli jäljellä lisäaikoineen ja yhden maalin johto, niin ei tule sellaista pelkoa, että niin kuin kauhean paniikki, vaan jotenkin se on hallussa se tilanne. Joo. Ja jotenkin mäkin määritän, että siinä täytyy olla jotain tekemistä sen itseluottamuksen, itsevarmuuden kanssa. Ja varmaan niin kuin sanoit, niin Markku Kanerva on sillä tavalla merkityksellinen tekijä, että niin kuin nyt on pitkään ollut sama päävalmentaja, osan pelaajista on jo 2 ykkösissä valmentanut. Ja tietyllä tapaa se historia. Mikä sun rooli maajoukkueessa niin kuin maalivahtivalmentajana? Mitä sä teet niissä tapahtumissa? Mitä maalivahtivalmentaja tekee? Kyllä se joskus noin niin kuin nurmelat ja lehdohenkat ja nämä vähän nauraskelee, että mulla on niin kuin varttipäivässä töitä, mutta ei se nyt ihan sillä tavalla mene. Että tietenkin mulla on se niin kuin, että mä valmistan maalivahditreeneihin ja peleihin ja käyn niiden kanssa tarvittaessa jotain spesifejä juttuja läpi, vaikka joku, kun me tiedetään, kuka vetää sanotaan vaikka Islannin rankkarit, niin me käydään läpi se, että mitä se todennäköisesti tekee. Joo. Että tällaisia niin kuin pikkujuttuja. Ja sitten tietenkin meillä on se, missä Rive on kanssa niin kuin äärettömän hyvä ja se on niin kuin kiva työympäristö, on silleen, että se ei ole vaan se, että on päävalmentaja ja hän sanoo, mitä tehdä ja muut kantaa tötsiä. Että siellä on oikeasti niin kuin hyvä kemia tuossa valmennusryhmässä, että en tuntenut esimerkiksi Kari Martosta aikaisemmin, ennen kuin hän liittyi tuohon joukkoon. Ja mulla oli semmoinen kuva, että se on Riven kaveri, se on ihan ok. Valmentajalla on aina niin kuin luottomiehiä tällainen, ja onhan ne kavereita, ei siinä mitään, niillä on pitkä historia. Mutta jos Martsi on eri mieltä jostain, niin kyllä se sen sanoo. Puhumattakaan Nurmelan Mikasta, joka on äärettömän kärkäs omissa kommenteissaan, jos hän on eri mieltä. Ja siellä joskus niin kuin volyymit nousee, ja ei nyt riitoja tule, mutta siellä oikeasti niin kuin vaaditaan toisilta selitystä, miksi näin, tai niin kuin, että mikä se palaute pitäisi tietyn tilanteen. Että jos toinen valmentaja sanoo, että no, tämä meni vikaan ja palaute pitää antaa tälle, niin ei ole mikään kynnystä. Joku valmentaja sanoo, että mun mielestä sä oot väärässä, että mun mielestä meni näin. Ja sitten päädytään johonkin lopputulokseen siinä. Että niissä keskustelussa on tietenkin sen mukana, mitä tarvii. Mutta enemmän toi maajoukkue, mä oon sanonut sen monesti, mutta että niin kuin maajoukkue, maalivahtivalmentaja, niin kyllä mä näen sen enemmän sellaisen niin kuin ottelun valmistajana. Et meillä on yleensä se 2 peliä, joskus 3, joskus 1. Niin mun tärkein tehtävä on se, että kaikki veskarit on niin kuin ensinnäkin fyysisesti hyvässä vireessä, kun ottelupäivä tulee. Ja se on kuitenkin aina sen leirin päätapahtuma. Ja myös niin kuin henkisesti. Et meillä on treeneissä kivaa. Ne tulee niin kuin kovasta ammattilaisympäristöön, tulee maajoukkue. Sen taso ei saa laskea, treenien pitää olla hyviä. Mun pitää miettiä, että ketä vastaan me pelataan ja minkälaisia tilanteita todennäköisesti se maalivahti tulee pelissä kohtaamaan. Joo. Ikinä me ei päästä harjoituksessa siihen niin kuin täysin samaan tilanteeseen, mutta mikä se todennäköisyys on, minkälaisia tilanteita tulee, ja sitten vähän miettiä niin kuin treenejä sitä kautta. Mutta että mä oon otteluvalmistaja ja veskarit on hyvillä fiiliksillä, niillä on tullut paljon onnistumisia leirin aikana ja tietää, miten vastustaja pelaa, tietää, miten me halutaan pelata. Ja siinäpä se oikeastaan tiivistettynä on. Luke Radetskihän on median perusteella sellainen tosi velikulta ja aina vähän pilkes silmäkulmassa. Millainen se on ennen pelejä? Haluatko se, että sä hölötät sen kanssa vai meneekö se omaan maailmaan ja eristäytyy vai millainen? No ei se kyllä mene omaan maailmaansa. Että ei se nyt halua että varmaan, että kukaan niin kuin hölöttää, mutta että Luken ehdoton vahvuus on se, että sä oot ihan oikeassa, se kuva, mikä siitä on, niin se on aika lähellä totuutta kerrankin. Että se vahvuus on se, että kun se menee isoon peliin, karsintapeliin, missä on paljon ihmisiä tai katsojia, niin ei sen käytös niin kuin sanottavasti muutu mitenkään. Tietenkin sitten huomaa
alkulämpimän jälkeen, kun ollaan menossa kentälle, niin saattaa vähän niin kuin hiljentyä ja alkaa niin kuin keskittyä. Mutta, ja niitä tapoja on niin kuin hirveän monia. Et jotkut maalivahdit on niin kuin vuorokauden aivan hiljaa omissa olossaan, tai pelaajat yleensäkin. Ja jotkut ei sitten, niin kuin, jos mä mietin itteen, niin mä nyt vaan menin kentälle ja pelasin, ei mulla ollut niin kuin mitään paineita. Ja homma pääsääntöisesti toimii ihan hyvin, mutta joku tarvii sen, että sillä on niin kuin hyvät musat ja niin, omat rutiinit ja niin kuin oma rauha. Mutta Luke on, sen vahvuus on se, että se on aika rento kaveri ja pystyy suorittamaan sillä omalla tasollaan niin kuin ihan samaan kuin harjoituspeli tai joku niin sanottu vähän isompi peli. Tuo maalivahdin duuni on vaan sit vielä niin spesiaali, että et niin kuin yksi ainoa maalivahti voi kerrallaan pelata. Se on, joo, toi on, anteeksi mä keskeytän, mutta toi on niin kuin hyvä pointti nyt muistin aikana sanoa, että jos mietitään vaikka maajoukkoista tällä hetkellä Jesse Joronen, joka pelasi seriaansa aivan loistavan kauden ja kaikki tietää kuin hyvä se on, jollain toisella aikakaudella se olisi tällä hetkellä ylivoimainen ykkösmaalivahti. Just näin, ja sitten sun aikakaudella olihan meidän silloin Jussi Jääskeläistä, niin, Tepi Moilanen veti jo aikanaan kovalla tasolla. Et meillä on jotenkin ollut jo aika pitkäänkin kova maalivahtitaso, mutta miten se kilpailutilanne näyttäytyy? Mä ymmärrän sen, että tietyllä tapaa oman maan puolesta ja kaikki hoitaa oman tonttiinsa, mutta totta kai veskari haluaa myös pelata. No haluaa, joo. Millaista psykologiaa se sitten on? No jos mä mietin meidän maalivahtia tällä hetkellä, toi Jaakola Joronen, Radetski, joka tuossa nyt on ollut pitempään, niin tämän, mä oon sen jätkille sanonutkin, että mulla on kyllä aika helppo työ. Ne on niin hyviä, ne on hyviä ihmisiä, ne ymmärtää niin kuin sen, että Luke tällä hetkellä on lähtökohtaisesti ykkösmaalivahti ihan oikeutetusti ja pelannut hyvin ja pelaa seuraajakossa kovalla tasolla. Ja se vaan niin kuin helpottaa pirun paljon, että ne on niin kuin hyvin käyttäytyviä ja fiksuja, fiksuja ihmisiä, että se meininki, mikä treeneissä on, niin ei niitä tarvitse patistella eikä niin kuin puuttua mihinkään kemioihin tai johonkin. Että ne tsemppaa toisiaan, ja kun tekee hyvän torjunnan, ne huutaa niin kuin toisilleen hyvää ja kannustaa ja näin. Että, mutta erilaisiakin tarinoita on niin kuin ollut. Jos miettii jotain Saksan maalivahtitilannetta tuossa 10-15 vuotta, kun siellä oli Lehmania ja Kania, niin kyllä mä aika hurjia juttuja kuullut, että siellä on niin kuin ekot törmällyjä. Millaista se on ollut sitten? No silleen, että niin kuin veskarit ei esimerkiksi puhu toisilleen. Joo. Niin miten sä valmentajana, varmaan mahtava tilanne mennä treeneihin, kun ykkönen ja kakkonen ei niin kuin on väleissä. Niin. Ei puhu toisilleen puhumattakaan, että nyt niin kuin kannustaisi tai jotain. Kyllä on veikata aika raskaita viikkoja ollut. Niin kuin kyllä. Ja sitten kilpaurheiluun kuuluu tietenkin toi. Ja se, mistä mä itse olen katsojana, fanina tietenkin hyvilläni, on se, että meillä on kilpailua aidosti niistä pelipaikoista. Tämä nyt mä viittaan vielä siihen teidän aikaan, niin sitä on niin kuin sillä lailla ehkä enemmän per pelipaikka. Nyt hyvä esimerkki, tulee tämmöinen nuori valakari esimerkiksi sieltä yhtäkkiä. Kyllä, Force tuli hyökkäin, Force löi itse asiassa silleen läpi, että on vakavasti otettava vaihtoehto. Paljon on ollut puhetta Markuksesta, että tiedätkö sä, tehnyt Brentfordissa ihan hyvin maaleja enää, ja nuori poika vielä, tai no joo, nuori poika, nuori mies. Ja näytti ainakin, että on niinku vaihtoehto, mutta ei siihenkään hyökkäjän paikalle kävellä. Siinä on aika kovia jätkiä kuitenkin niinku näyttöinen osaamuksen. Jensen yksi niistä, joka pystyy myös pelaamaan kymppipaikkaa ja niinku pelannut todella hyvin esimerkiksi Pukin kanssa yhteen silloin, kun on ollut kentällä. Et ja sitten on vielä pääpuolijat, ketkä sopii keskenään hyvin siihen palettiin niin, ja taktiikkaan. Tai Tim Sparv on niinku meidän varmaan, jos yksi nimi pitäisi niinku henkisellä puolella nostaa esille, niitä on muitakin, niin on varmaan sen niinku liideri, kapteeni. Ja hänellä on niin kuin erinomaisia avuja, tehnyt mahtavan uran. Glenn Kamara, aivan ihan uskomaton pelimies. Sitä on niin mahtava katsoa sitä sen pelaamista. Mutta sitten tulee joku Joni Kauko ja pistää Paul Pogban niin kuin takataskuun Tanskan divarista. Mietin nyt, eihän se pitäisi olla mahdollista. Joo. Nyt me tiedetään, että jos tulee, niin siihen on vaihtoehto esimerkiksi keskikentälle. Ja Schüller pelasi loistavat maalit. Joo, pelasi. Nyt on aivan huikea. Että, ja junnut katsoo nyt näitä kundeja, tuolla tänäänkin tekee niin treenejä taas. Ja niin kuin se on koko ajan, se, tavallaan se on näytetty, että Suomi todella voi voittaa. Mutta vielä toi niin kuin pelipaikkojen välinen juttu. Niin jos sä vähän povaat, kun sä nyt kuitenkin tunnet jätkät niin hyvin, niin miltä näyttää tulevaisuus näiden nyt jätkien? On Kamara, onko se ensi kaudella jo Valioliigassa? Mihin ne urat on menossa? Toppariosasto alkaa olla jo sillä lailla iäkäs. En niin sano, että on ehtoa puolella, mutta iäkäs. Mutta et niinku, missä tavallaan tilanteessa sun mielestä jätkät menee? Kyllä siinä on varaa vielä. Tietyillä pelaajilla varmaan ne pelaa niinku silleen omalla tasollaan tällä hetkellä. Mutta kyllä mä niinku sanotaan, että kun Kamarakin, niin mä ihan suoraan sanottuna ihmettelen, että
niin kuin kaikilla kunnioituksella Rangersia vastaan, mä itse sillä ollut, se on massiivinen seura, ja Scotti Liiga on niin kuin parempi, mainettaan parempi, mutta että kyllä mä niin kuin katson, kun se pelaa noita huippupelaajia vastaan, ja se näyttää niin helpolta, ja se pärjää ketään vastaan, vaan että kauanko on vielä Rangers? Niin, tai että miten se ei ole jo jossain. Niin. Mietin Glenn Kamara, jos se heittäisi tällä hetkellä vaikka Arsenalin pelaavan kokoonpanon. Tai jo niin kuin Manchester City, ihan vanha ajatusleikki, jos sä heität sen Manchester Cityn muiden loistavien pelaajien niin, joukkoon. Niin. Niin mitä veikkaat, näyttäisikö se, niin kuin, hyppäisikö se sieltä silmille, että se ei kuulu sinne, vai menisikö se kalavedessä? Mulla on siihen ihan selvä, mä oon ihan varma, että se pärjää niin siellä. Niin mäkin uskon. Että kyllä siinä niin kuin on. No, nosta pari sellaista nimeä vielä, niin kuin Lord, joo. Schüller. No Schüller nyt tietenkin varmaan kohta Euroopassa. No toivottavasti. Mä en tiedä, mikä hänen elämäntilanteensa on, että mitä muita juttuja hänellä on niin kuin jalkapallo-ohjassa, mutta noihan tois kautta taas toimii, että ne käy kattoon suomalaisia pelaajia. Ei ne välttämättä Veikkausliigaan tule kattoon niitä. Ei ne saa sitä infoa, mitä ne tarvii, jos huippujoukkueesta lähetetään pelaajia katsomaan, niin, ne on näitä pelaajia, missä kannattaa sitten niinku loistaa niin ja olla niinku hyvä tai ainakin tasavahva. Nikolai Alho. Vähän sellainen jokerikortti tuli tosta, että pelaani jo Veikkausliigan niin, hoikossa niin sai sauman. Joo. Jumalauta, se oli niinku, tulee. Joo, ja niinku silleen mä sanoinkin Nikolle, että KV-peleissä on niin hirveä etu se, että jalkanopeus riittää. Ja sillähän se on kunnossa. Ja sitten mä katsoin sitä, Perhana, se on aika taitavakin. Itse asiassa se on todella taitava. Pallo pysyy hallussa ja sitten niinku, okei, nyt tulee keskityspaikka. Perhana, se osaa potkastakin tosi hyvin ja se keskitys niinku lähtee aika laadukkaasti. Niin kyllä mä siinäkin mietin, että mitä se on Veikkausliigassa, niinku, miksi se on ollut Veikkausliigassa niinku useamman vuoden. Niin, toi on kanssa muuten ihan tärkeä pointti sanoa, että aina on myös tapauksia, että olisi voinut olla, joo. Mutta mä haluaisin uskoa, että Nikokin tuosta niinku lähtee. Se on yksi sellainen pelaaja, jolla on niinku tai kykyjä pelata korkeammalla tasolla. Ja se voisi olla yksi sellainen, kysyit noita esimerkkejä, niin se ehkä niinku selkeän tällainen, että ihmettelen, jos se nyt aika nopeasti jotain ja tapahtuu. Sitten on vielä se yksi juttu, mikä ehkä erottaa vielä sen loistavan pelaajan siitä ihan hyvästä, että se, että sitten kun pitää onnistua, niin onnistuu. Joo. Ja nyt Antti Niemi, niin sinähän olit jätkä, joka siis onnistui kovissa paikoissa. No en mä nyt aina onnistunut. No sä oot niin saakeli vaatimaton, mutta siis kyllä sä niin käsittämättömiä seivejä, pisteitä pelastit. Ja mun mielestä sä olit nimenomaan esimerkki tällaisesta pelaajasta. Niin mä vaan halusin mennä vähän siihen, että niin kun, mitkä on ne keinot, tai onko siinä jotain, mitä voi tehdä siis? Että onko se vaan niin kun luonnekysymys, että joku syttyy siitä yleisöstä katsomosta ja joku sitten... Niin. Siis tuollainen niin kuin itseluottamus. Veskari tekee itseänsä isoksi, sanotaan. Musta sä olit sellainen kyllä. Okei. No siis tuollainen niin kuin itseluottamus ja luonne, niin sehän on, osa on niin kuin synnynnäistä. Osa tulee sitten niin kuin lapsuusvaiheessa, miten vanhemmat kannustaa sua, minkälainen ystäväpiiri. Kaikki niin kuin vaikuttaa siihen, niin kuin, että minkälainen ihmistä tulee. Mutta mä ehkä niin kuin sanoisin sen, että joo, se pitää paikkansa. Mua ei koskaan... Mä muistan, kun mä menin... Tämänkin mä varmaan sanon liian monta kertaa, mutta sanotaan, että se on yksittäinen peli, FA Cupin finaali Arsenalia vastaan 2003, niin mä muistan sen, kun mä juoksen siihen alkulämpimään, ja kun se Cardiffin stadion, Millennium Stadion oli täynnä, se oli 80 000 ihmistä, niin ei mulla tullut semmoinen olo, että niin. Vitsi, jos mä epäonnistun tänään, tai jotain semmoista, vaan mä olin semmoinen, että tämä on niinku mahtavaa. Ja tämä on mahdollisuus. Niin, että jos mä tänään onnistun, niin jumalauta, mitkä muistut tästä. Ja sitten, mä en tiedä, mun varmaan tuli siitä, että kun mä olin lapsi ja nuori, niin en mä koskaan ajatellut, että musta tulee ammattilaiskalpa. Se oli 70-luku, 80-luku, ei se nyt ollut silleen niin kuin vaihtoehto. Oulusta oli pitkä matka. Oli pitkä matka, ensinnäkin niin kuin Helsinki oli pitkä matka, puhumattakaan siitä, että eihän meillä edes ollut niin kuin hirveästi ammattilaiskalpa niin ja silloin. Että maailma on silleen onneksi muuttunut, mutta että se oli ehkä mun niin kuin pelastus, että se ei ollut koskaan mulle mikään pakkomielle tai mä olisin ottanut siitä paineita, että asiat vaan niin kuin meni. Just näin. Että niin kuin nykyään, jos sä oot poikamaan, joka pelat 16-17 vuotta, sä hyvin hyviä maita vastaan, niin se on varma, että sä lähdet aika nopeasti jonnekin. Ja odotuksetkin tietysti niin, siis kasvaa niin, aikaisemmin. Niin. Sä pelasit Valioliigassa useita hienoja vuosia, tosiaan niin kuin sanoit, olit siellä Glasgow'ssa. Pitääkö se paikkansa, että sä olit aika lähellä Manchester Unitedin maalivahdin paikkaa jossain vaiheessa? No, en mä nyt tiedä, olisinko mä koskaan siellä sitten pelannut, mutta oli se lähellä se siirto silleen, että... Miten se meni? No se meni silleen, että toi Southamptoni, mä menin Hartsista Southamptoniin
milloin se oli, 2002 loppuvuodesta. Joo. Niin sitten mä olin itse asiassa maajoukkue, tää olin tuolla Torpalla silloin, kun toi meidän Hatsi-manageri Craig Levin soitti mulle, että Southampton haluaa ostaa sut ja seuraan hyväksynyt tarjoukset, mitä, niin kuin, mikä sun fiilikset on. Mä sanoin, totta kai mä lähden, että Sovali oli ikään. Ja nyt on, mä olin 30, niin ajattelin. Ja no sitten se homma eteni siitä silleen, että mä menin aika nopeasti sen, tai saman tien kun pääsin sen loppuisen maajoukkuetapahtuuna, niin menin Southamptonin, tein sopparin aamupäivällä, sanotaan nyt vaikka 10 aikaa olin siellä. Ja varmaan ihan hyvä fiilis. Joo. Nimipaperi ja tässä sitä niin, että nyt on päässyt niinku sinne, mihin niinku on tässä muutaman vuoden haaveilu. Vähän niinku ehkä jo toiveet meni siitä, että Skottiliigassa pelannut tosi hyvin muutaman vuoden ja näin, että ne, ehkä se juna meni sitten, että 30, kuka nyt Valioliigasta enää pyytää mua. No sitten mentiin agentin kanssa lounaalle ja puhelisoi ja Craig soittaa mulle, Craig Levin, Hatsi-manager, että kuuletko, mitä tapahtui tuossa tunti sitten. Ja mä ajattelin, että mikä on joku ongelma. Mä sanoin, että ei, että Alex Ferguson soitti, että onko se Niemi vielä niin kuin vapaana, siis että vieläkö ehtii. Ja sitten se oli sanonut, että ei, kyllä se on tehnyt. Aha, thank you, bye. Seuraa Alex oli varmaan aika tarkkaan Skottiliigaa seurannut sattuneesta. No kyllä se tunsi, ja joo, se tunsi niin kuin sen Skottiliigan. Niin oliko se Michael oli Manussa? Michael sit oli, se oli sitä vaihetta, kun Michael oli niin kuin lähtenyt jo. Ja niillä oli sellainen hässäkkä päälle, että tuntui, että ne puolen vuoden välein koitti jotain. Joo. Ennen kuin ne oikeastaan se rauhoittuisi tilanne, no Partees pelasi hyvin, mutta siellä oli kaikennäköistä massiivoa, Taibia ja tiedätkö, vähän niin kuin, ei kukaan oikein, niin kuin, mutta siis Michaelin jälkeen kukaan niin kuin hirveä paikka mennä. Niinhän se on. Maailman paras maalivahti koskaan, niin kuin tollainen persoon. Mutta sitten Edwin Mansell Sar meni sinne ja sen jälkeen se homma rauhoittuisi. No, mihin sun homma sitten jäi sitten tavallaan? No se jäi siihen, että mä olin tehnyt jo sopimuksen sinne Southampton, ei ne voinut enää, niin kuin, niin. Mä olin tehnyt jo sopimuksen. Niin just. Että siis 2 tuntia aikaisemmin. Mutta se eihän kukaan tiedä, että olisinko mä siellä pärjännyt tai päässyt. Turha jos sitä olla, sä oot ihan oikeassa. Mä oon ihan tyytyväinen, miten se nyt meni sitten loppuun. Vielä sen verran kysyn, että miten esimerkiksi nykyään Luke Radetskin liksa Bundesliigan huippuveskarina versus sun liksa Valioliigassa, miten se palkkakehitys on mennyt? No silloin oli, Valioliigassa oli silloin se, sanotaan siinä niin kuin 2000-luvun alkupuolella ne palkat alkoi kasvaa niin kuin todella paljon, silloin kun niin kuin Sky Sport, nämä niin kuin niin. Kaikesta tuli niin kuin isompaa. Sehän näkyy niin kuin joka tavalla. Ja sitten oli vielä silleen, että tällaiset niin kuin Southamptonet oli ihan, ei ne maksanut paljon verrattuna johonkin Chelseahin tai Manuun tietenkään. Se on niin kuin ihan selvää. Nykyään ne siis tällaiset niin kuin pienempien seurojen rivipelaajien niiden niin kuin viikkoleksat on ihan järkyttäviä. Mä en tiedä, mikä se niin kuin Valioliiga keskipaikkaa. Mä heitän hatusta, niin ehkä joku 40, niin kuin, jos unohdetaan nämä aivan huiput, jotka maksaa niin kuin huipulle aivan järkyttäviä summia. Niin sellainen niin kuin keskiverto jatka saa sen 450 tonnia viikossa. Niin kuin aina viikkopalkkoja. Niin. No mitä se oli sulla sitten? Missä tasossa mentiin? No en mä sitä ala tässä avaamaan. Siihen siis oli peruspalkka ja sitten tulee niin kuin pinnarahat ja sign-on fee ja kaikki tällaiset, mitkä on ihan normaali kauraa, mutta siis ei ne Southamptonissa ollut mitään semmoisia, niin kuin että pelaat pari vuotta siellä 2002-2005 ja sen jälkeen niin kuin kaivelet nenään loppuelämät. Se ei olisi ollut mahdollista. Että hyvä liksa siis niin kuin varmasti ihan kelle tahansa, mutta ei niinku puhettakaan siitä. Niin, ja sitten kun tullaan tähän päivään, niin nyt sitten, jos saat Bundesliga-huippu. Itse asiassa mun paras sopimus oli, ylivoimaisesti paras sopimus oli Fulhamin kanssa, se oli viimeinen soppari, minkä mä tein silloin. Joo. Mä menin Southamptonista Fulhamiin, että siellä kun niinku silleen pikkuhiljaa niinku nousee se, että en hajuakaan mitä lukee saa ennen lähe. Mutta suhteessa vähän niin kuin nykypelaajamahan vaan sitä, että jos... No siis moninkertainen palkka varmasti on just näin tällä hetkellä. Niin ja Bundesliigassa on aina maksettu hyvin ja lukee on parhaita maalivahteja ja uskon, että on varmasti niin kuin... Mitä jos sä vedät Tanskan liigassa isossa roolissa, niin silloinkin ollaan jo kuitenkin, ei olla Valioliigatason palkoilla tietenkään, no mutta varmasti se on noussut joo, myös samassa suhteessa. Joo, on. Niin on samassa, en tiedä miten samassa suhteessa, mutta kyllä mä luulen, että Tanskan liigakin se on niin terve liiga, se on niin kuin, siellä on hyvin katsoja peleissä ja siellä on aika isoja seuroja kuitenkin, että kyllä siellä varmasti ihan palkoille pääsee, ainakin Suomeen verrattuna. Kyllä. No niin, se siitä rahasta sitten. Mutta joo, se ei ole kiva aihe. Mä halusin, se on mutta jännä juttu. Mulla ei koskaan ollut nuorempana, meillä ei ollut rahaa, niin mulle raha ei mä ymmärrän, että toi on tietenkin ihaltava asenne, ymmärrän täysin mitä tarkoitat. Toisaalta, eikö ne kuitenkin ole julkisia?
Siis jossain no ei jalkapallossa kyllä, ne on ihan arvauksia. Ne on, joo, okay. Se on lätkässä. Joo. On niitäkin jätkiä ollut, jotka tulee HJK ekaan sopimuksella ja käy hakemaan Ferrarin, että vaikka ei ole siihen rahaakaan, niin pitää vaan näyttää. No on, jääkö nimet mainitsematta, on, mutta on niitä, pelasit itsekin saman kaverin kanssa maajoukkueessa. Niin sellainen juttu vielä, että mä halusin sut tähän sen takia, että puhutaan futiksesta ja huuhkajista, koska sulla on nyt niinku parasta insightia siitä joukkueen sisältä. Niin eihän mä kaikkea paljasta tietenkään. Et tietenkään. Mutta sitten sen lisäksi, ennen kuin sä paljastat vielä jotain, nyt sä voisit paljastaa jotain, mitä sä oot kertonut missään. Tää on hyvä hetki. Okei, no. Nyt pelot. Ei vaan, niin. Mä halusin tänne siksi, että mä bongasin, muistaakseni LinkedInistä, että sä oot nykyään myöskin punajuuren. Ja hyvä tuo sun naamme, punajuuri. Mikä homma? Nyt on nimittäin Antti Niemi sellainen tilanne, että mä aion maistaa. Kerro mulle punajuuri juoma. Mä jostain luin, että huippu-urheilussa jotenkin tätä punajuurta käytetään nykyään aika paljon. Tätä pidetään jotenkin tosi... Joo, se on aika vaikea. Se vedä ensin niin kuin tälleen. Se on semmoinen onko se liian vaikea? On se. Vedät niin kuin vaikka poispäin tai itteispäin ja sen jälkeen vasta niin kuin noo. Niin mun mielestä oli Barcelona, mistä mä luin. Että siellä messistä lähtien niin punajuurta jotenkin. No joo, siis toi lähti lyhykäisyydessään. Mä en sille ei tehdä tästä mitään sen kummempaa mainostilasta. Musta on kiva nähdä sun naaman kanssa. Ei, mutta oikeasti tämä, koska tämä ei ole kaupallinen yhteistyö, mä korostan sen vielä katsojille, mutta mä löysin kaupasta, City Marketista löytyy muuten. Joo, kyllä niin alkaa ole jo pikkuhiljaa. Niin. Mä maistan nyt tätä. Mutta kerrot siis, itse asiassa ennen kuin mä maistan, niin tuleeko musta Leo Messi heti, kun mä juon tänne? No ei todellakaan tuu siihen. Se on terveellinen vaihtoehto limsalle, mitä sä nyt juot. Siinä on itse asiassa 3 punajuuren mehut, että se on niin virvotusjuomana aika eksoottinen. Onko sulla vähän semmoinen, että voiko tämä toimia? Jos se on hirveän makoista sun mielestä, niin älä huudasta. Mä en ihan varma punajuuresta, mutta tämähän tuoksuu tosi vahva punajuuri heti. Joo, mutta se maistuu erillä. Siinä tulee... Otapa kunnon huikka ja mihin tarkoitukseen tämä? Onko tämä niinku se on ihan siis ihan limsan korvike, ihan virvotusjuoma, janojuoma. Sitten mä oon katsot tänne, vaikka ei varmaan kukaan uskokkaan, niin mä yritän vähän katsoa, mitä mä suuhun, niin pistän, onko sokeria? Ei ole sokeria tai lisäaineita. Okei, onko tämä vähän sama kuin mä oon omenapuusta puristanut omenamehua, niin tavallaan siinä on pelkkää omenaa ja se on niin kuin... No tuossa on mustaherukkaa ja sitruunaa myös mukana, että sitten siinä on niin kuin hiilihappo ja se on matala hiilihappo. Että se on niin kuin, mieti tuosta, että se on niin kuin terveellinen vaihtoehto limsalle vaikka saunan jälkeen. Oikein kunnolla ja sitten maistelet. Mikä maku sulla jää viimeiseksi suuhusi? Hei, nyt mä en osaa sanoa, mikä tämä maku muuten on. Se musta herukka puskee siellä. Musta herukka, niin onkin. Joo. Koska tämä ei maistu punajuurelta mun mielestä. No ei se maistu. Niin, se on jännä juttu. Se on hyvä vai huono? En mä tiedä, jotkut makuosioista. Niin, tämähän maistuu sellaiset, kun mummo teki mehumaijalla. No se on siinä sellaista, joo. On siinä. Musta herukka on muuten just nimenomaan niin, se maku. Sitä on hyvin vähän siellä, mutta se tulee jännästi läpi sieltä. Mutta punajuurimehu on siinä eniten. Että se jännä juttu, että se ei niin dominoi kuitenkaan. Anyway. Ja niin, tässä siis hiilihappoa. On siinä matala hiilihappo. Ihan semmoinen pikkainen. Mutta ei tule semmoinen... Ei. Mä pystyn ihan yhden pullon vetämään. Kaverin puolesta kyselee, miten toimii blandiksena. Kyllä sitä on kuule paremmin kuin kokeillut, mutta on meillä muitakin tuotteita, mitkä toimii blandiksena. Mulla on itsellä... Tämä on mun mielestä paljon parempaa. Siis tämä on niinku... Se on aika terveellisen makuinen, mutta sitten kuitenkin semmoinen suht joo. Raikasta. Ja sitten tämä on jotenkin aika hyvä janojuomakin. Niin on, nimenomaan. Mutta siis kerrotaan. Joo, mennäänkö asiaan? Sen verran mä haluan tietää, että siis oikeasti, että onko tässä huippu-urheilussa, siis miksi tätä niin kuin, mä nyt vaan oon niin kuin ymmärtänyt näin, että jos nyt ollaan tasolla FC Barcelona, niin siellä nyt vähän ollaan mietitty, mitä pojille annetaan. No varmasti aika paljonkin ollaan. Että ei varmaan ihan turhan päiten nyt litkitä jotain punajuurta. Joo, no mä lyhyesti nyt kerron ton, miten tää lähti liikkeelle. 2,5 vuotta sitten Patrick Borin kanssa, voi olla monelle tuttu nimi, on paljon tehnyt kirjoja ja on Suomen urheiluravitsemusasiantuntijat ry:n puheenjohtaja, vanha ystäväni nuoruusvuosilta, futari entinen, niin hän oli käynyt tosiaan niin Barcelonan vieraana, sanoi sen puhelimessa, kun juteltiin jostain ihan muista asioista, ja sitten se kysyi, että arvasi, mitä ne vetää ennen peliä, ja sitten mä olin, että minä tiedä banaania vettä, mitä nyt yleensä futari niin vetää, ja sanoi, että eikö, että punajuurisotteen, että kokki tekee joka pelin punajuurisotin niille, sitten mä olin, että mikä ihme siinä, ja sitten se avasi sen niin kuin idean, että kun punajuuri samoin kuin esimerkiksi pinaattia ja rukkola niin sisältää paljon nitraattia, niin sen takia urheilijat sitä niin kuin ottaa ennen suoritusta. Ja mä en sitä nyt sen kummemmin lähde avaamaan, koska näistä Suomessa aika tarkat
säännökset, mitä saa sanoa julkisesti ja mitä ei, mutta tota, se on niinku se idea. Että. Ja tota, sitten aika nopeasti me alettiin, mä sain sen idean, että me aletaan tekemään Suomessa niinku saman tien, ja Patsku muutaman päivän mietti, ja sitten se sanoi, että no, aletaan testailla ja katsotaan, miten se lähtee. Ja tota, siitä puolitoista vuotta suurin piirtein, niin meillä oli, päästiin tuon Sporttisotin kanssa, mikä meillä oli se ensimmäinen tuote, niin päästiin ulos. Ja tota, sitten aika nopeasti porukka alkoi kyselemään just niin kuin esimerkiksi Deget ja tällaiset, että joo, mä oon sekoittanut vissyyn tätä ja että löytyisikö jotain niin kuin laimeempaa mehua tai onko teillä suunnitelmassa tehdä jotain niin kuin makuvissyjä esimerkiksi, mitä säkin nyt, että makuvissyjä on niin kuin maailman täynnä, eli niissä on jotain esanssia niin kuin prosenttia, että se niin kuin antaa sellaisen illousian, että siihen veteen on niin kuin, kun se on vaan niin kuin vettä. Niin, että se vähän voi, muka maistuu. Niin, että tuosta voi niin kuin oikeasti sanoa. Niin sitten alettiin niin kuin kehittelemään ja Panimon kanssa tehtiin tuo Poikaan parhaat Tampereella, niiden kanssa alettiin miettiä tota tuotetta ja sitten alettiin itse miettiä niitä omia niin, kuin niin sanottuja perhemehuja, että voisiko olla, että se on niin kuin aina vaan niin kuin sporttikärkeä, että on niin kuin ihan niin kuin terveyden kannalta ihan punajuurimehua, suomalaista punajuurimehua. Ja nyt ollaan sitten tässä pisteessä, että ollaan päästy jo vähän kauppoihin, että ensiaskeleet otettu ja nyt ollaan sitten tälleen, että se kelpaisi jollekin muullekin. Että, et tota, mutta nyt ollaan niin kuin siinä pisteessä, että me tiedetään, että meillä on niin kuin hyvä porukka tuossa taustalla ja lisää tulee siihen porukkaan ja tuota, tuotteet on hyviä, mutta nyt on sitten niinku aika kasvattaa ja tehdä tästä niinku oikea, niin sanottu oikea yritys. Että, joo, et, tota. Okei. No mä toivotan kaikkea hyvää tohonkin, mutta no, myös toivotan kiitoksia. Kaikkea hyvää tota, Huuhka ja Kuvioihin. Kiitos. Kisat on tulossa. No, ennemmin tai myöhemmin. No, kyllä mä nyt uskon, että ne joka tapauksessa nyt pelataan kesällä, ne on niinku pakko pelata pois, mutta että millä konseptilla ja millä paikkakunnilla ja kuinka monella paikkakunnalla ja minkälaisen yleisömäärin, niin se on varmasti vielä kaikille vähän niin kuin auki, mutta uskon kyllä, että ne pelit pelataan joka tapauksessa. Kiva, kun pääsit vieraaksi, tsemppiä. Kiitoksia. Hyvää joulun odottelua. Sitä pitää aina joulu ainoa juhlapyhä, jolle toivotetaan odottelua. Kyllä. Kukaan ei koskaan sano hyvää vapun odottelua, mutta hyvää joulun odottelua. Kiitos samoin.